Terve kaikki YouTubessa. Moi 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 moi. Tänään tässä minä tapaan näitä skeletoneja ja Lani on tällä hetkellä äänessä ja sinä menet pois siitä nyt, koska minä olen XP Farmina. Pois! Mene pois nyt, Lani. Seisot tän torchin kohdalla. Et seiso, kun mä en saa XPtä. Mä seison tän tässä. No mene tuonne kauemmas sitten. Sinä. Just siihen. Sait sä yhtä XPtä? En saanut, mulla on Mihin paljon? 3, 4, 5. Paljon sulla leveliä? 20 leveliä ja 5,5 palkkia XP. Okay. Niin tänään ajattelimme selittää tässä, että mitä tälle kanavalle tulee. Ja Lani saa aloittaa ja olla äänessä koko ajan. No, Skyblockia jatkuu. Upataan koko ajan sitä isoa pitkään 3 tunnin videota. Pätkitellään 15 minuuttiin vähän väliin. Sitten sitä upataan sinne koko ajan. Sitten kohta tulee varmastikin tätä tekkittiä, mitä me nyt ollaan tässä pelaamassakin. Ja ehkä näitä kaikkea muita survival-mapeja, ehkä 4Pillar Survivalia. Ja varmaan normi Minecraftia ja tekkittiä. Ehkä, en tiedä vielä, jos Milad saa, niin Skyblock-tekkittiä sitten joskus. Mitä? Skyblock-tekkittiä? Onko se oikein mahdollista? On, se muistan, mä selitin sulle silloin joskus. Tekkit Skyblocki. No kyllä mä sen saan. Mä voin tehdä se vaikka nyt. Joo, mutta ei sitä vielä, tehdään sitä myöhemmin, kun me ollaan vedetty normi Minecraftia, tekkittiä, Skyblocki loppuun. Onko sulla... Ai niin, CS-sääkin varmaan rupee kohta tulee, koska... Lani ostaa CS. Niin, ihan näillä näkymin olen ostamassa CS. Niin, mut CS ei tuu niinku Let's Playtä CS niinku... Tulee vaan jotain niin gameplay-videot. Niin, koska ei siinä oo mitään storya. Niin. Niin siitä mitään järkeä tehdä sit Let's Playtäkään. Vaan jotain tällaista random... Just niinku Miladin kanavalla on... Bunnyhoppia, surfia... Kohta tulee varmaan jotain normivaaria ja sitten tulee jotain muuta tällaista jännää. Et mekin tehdään Lanin kanssa jotain tällaista. Onko sulla mielessä mitään peliä, mistä voitais tehdä videoa? Slenderman, Amnesia. No joo, niistäkin vois varmaan tulla. Joo, mutta laitetaan ne sun koneelle, niin sitten mä tuun teille ja sitten pelataan sitä ja Allon kierrekkään silleen hienosti. Sitten... Rupeen muuten sopiiko, että Happy Wheels? No, ihan sama. Happy Wheels, se tulee... Joo, onks muuta? No en mä nyt viitti tsekata, mut tossa alapalkis mulla on vaan tekkitti ja tossa tavallista teknikkiä tulee Vois tulla. Joo, mut ei tuu pitkään aikaa, tulee sit tosi niin. Osta tämän Bad Company 2, mulla on se, siitä voi tehdä. Ei voi, ostetaan molemmat BF3, siitä voi tehdä. No joo. Koska Bad Company 2 mä oon ostamassa, mulla on se crackki, voidaan pelata sillä. Sitten mennään Cracked serveriin. Mä mietin tässä nyt jotain hyviä pelejä. Nytten tässä Venapas. No älä pelaa nyt, vaan mene niinku etsiä jostain perseestä sukoneelta tai jostain hiton perseestä. Niin. Joo. Ja sit jotain pelejä, mitä me voidaan ladata. Sä sanoit jotain Real of the Mad Godistakin jotain. Ja sit varmaan videoita. Niin kuin sä sanoit. Häh? Ei sit varmaan videoita. Joo, ei siitä videoita, koska se on vähän kakkapeli mun mielestä ainakin, mutta Lani tykkää siitä pelistä. No, on se jotenkuten siis. Välillä jotenkin. Hei Lani, haluat sä bovin? Mä saan täältä vähän bovin nyt. Emme tarvii. Joo. Oisko tätä Terraria ehkä? Joo. Terraria, niin sitä Happy Wheelsia. Sitten näitä kaikki esimerkiksi puzzle-mappeja tai niin kuin seikkailumappeja. Puzzle, näitä niin kuin
Jaa, kyllä mä tiedän, mikä on putsle. Turimappei. Ai niin, meillä on muuten se Wrath of the Fallenkin kesken. Joo. Se ei tuu vielä YouTubeen, siitä tuleekin monta jaksoa, koska meidän YouTube lagaa, täällä on YouTube-käyttäjä lagaa silleen hienosti, että me ei voida laittaa niinku 15 minuutin... Yli 15 minuutin. Niin, me ollaan yritetty korjaa sitä silleen, mitä mä korjasin omalla kanavalla. Että laittaa puhelinnumeron siihen, mikä on sen loogisin tapa, mutta se nyt lagas jotenkin ja se ei nyt toiminut. IV oisko? Ei mun kone hyvin pyöritä IV. Siinä mä saan uuden koneen. Siitä ehkä IVtä. Onks sulla IV? Mulla on IV. Mulla ei. Ei. Hell yeah. Pitäis ostaa aika monta peliä. Niin. Siis mä haluan tehdä IV Let's Playtä niinku omaakin. Mut meidän pitää tehdä jotenkin me ei voida tehdä multiplayer Let's Playtä, kato. IVstä ei voidakaan, mut niinku jotain ihan pelleilyä. Jossain IVs. Ai niinku multiplayer sotaan silleen. Niin. Niin me vaihdetaan sen sekoillaan tyyliin. Ai niin, meidän aloitukset Tekki-tutoriaalista. Muistatko? Niin, Tekki-tutoriaal. Me olis pitänyt tehdä Tekki-tutoriaal siitä energiakondenserista, mikä me tehtiin äsken. Niin. No ihan sama. Mut täällä riittää, että tästä ei tuu montaa jaksoa. Niin, se on... Joo, tästä tuli nyt kohta 10 minuuttinen. Joo. Okei, no, mutta kiitos kun katsoitte, tilatkaa, tykätkää ja nähdään seuraavissa videoissa. Se on moro! Moi moi!